Ja terve vaan. Tällä sitten ollaan sitten Isojalan jäljillä. Elikkä toi naapurin pena eilen muuten mainitsi tossa, että siellä se Isojalka oli myllyttänyt jotain helvetin, tänään oli jotain susilaumaa, jumalauta, sen tontilla. Oli aika karu katsottavaa. Eilen mä näin tuolla saunan kulmilla sen satana Isojalan kikattamassa vaan. Ja nyt sitä ei kyllä näy, mennäs katsoa, jos täällä näkyisi vähän jälkiä tai jotain muuta. Mutta hieno näkös tämmönen koskematon lumi. Ja jos joku on eri mieltä, tulee vaan sano, niin saa turpaa. Ja totta. Ei täällä oikein kyllä mitään jälkiä näy. Tämmöisellä ilmalla en kyllä itsekään liikkuisi. Toi varmaan näy. Tuommoinen pikku loisto tuolla puhelimen välityksellä. Mutta se joku tuolla loistaa tuo pitkällä. En tiedä, ottaako Jari Sillanpää siellä parua perseeseen, niin että nenä vaan loistaa. Tai sitten loiri nuotiolla, mene ja tiedä. Mutta en lähde ottamaan siitä selvää kuitenkaan. Mutta. Niin ja Isojalasta vielä sen verran, että mitä nää syö ravinnokseen, niin ne on nyt auton akkuja. Ja sitten sytytyspaloja. Ja sitten hyvä ystäväni Timo kertoi, että on myös syönyt noita potkukelkan antureita. Sitten noita tyhjiä sahtikanistereita. Ja räystäitte noita kouruja, niissä ne kulmat. Ja tuossa on tommonen koiran koppi muuten, niin siellä se on asustellut todennäköisesti, kun se haisi niin helvetin pahalle. Isoja jälkiä oli, että kyllä vain. Siellä se saattaa olla. En mene kyllä katsomaan. Me pistetään hommat purkkiin seuraavaan kertaan. Täältä lämmittää meidän saunaa, kun saunataan kuin miehet.